Sain tehtyä tämmösen hienon koodin. Tämmönen. Se kysyy, että minkä vaikeustason haluaa tässä veikkauspelissä. Joo, eka pitäis laittaa. Joo, jos. Laitetaan vaikka 2. Sitten se haluaa, että mä veikkaan 1. 1-100 numeroa. 50 on varmaan paras. Se on liian iso. Pitäis olla pienempi, kun vielä 25 sitten. 25 on liian iso. Mä 10. 10kin liian iso. Onko se 3? Ei. Ei ollut. Se ei kerro mulle muuten mikä se oli. Jos häviää. Laitko enempää? Hävisit. Hävisit. Ehkä tohonkin. Oikea. Oh. Oli numero. Siitä. Kannapa hävitä nyt. Joo, nyt se kertoo oikein vastauksen. Kannapa uudestaan. 2 taas. Jos nyt onnistuis. 5. 90. 2. Tää kerrais voittaa. Nää 2 vielä ei luoteta. 12. Ei vieläkään onnistu. Onko se 2 liian vaikea? Kelaa 1 sitten. Kyllä ainakin 1 voitto videolla. Liian pieni. Niin, nyt se kertoo, että veikkausta oli 6 ja veikkauksia jäi vielä 4. Mä voitin. Se on hyvä ohjelma. Vähän muuta tähän voisi lisätä. En tiedä. Se on hyvä video.